Mikä se oli se aikaisempi juttu siinä? En minä, ei se mulle kuulu, en minä tiedä mitään. No mutta sinähän olit orkestroimassa sitä hommaa sen kautta. En varmaan ollut perkele. Kuka se oli se kalju sitten nyt silmälasien kanssa? No sinun pitää se ite selvittää, en minä niitä. Se ei kuulu mulle se asia. Minä olin ihan omassa autossa. Olithan siellä ulkona puhumassa hänen kanssa. Niin, oma auton luona oli. Niin, kun hän kiersi autosta autolle Itä-Suomen takseja, että ei saa myö asiakkaita, että me ollaan tunnuksettomia takseja, niin työtätte sinne jonkun sopimuksen keskenään. Mitä se rumpa nousi Ei se nyt? mulle kuulu, kun se vaan elää. No, olithan se niin, mutta olithan se osallisena siinä kuitenkin. En ollut minkään näköisen. Perkele, jos missä talopala on, niin ei No se minkä mitään takia se et tarkoita. sitten sanonut sille, että pitäisi naamansa kiinni? Ei minun tehtävä ole täällä kenenkään kuria pitää. Niin, no mutta jonkunlainen taksiylippöys meillä varmaan kannattaisi olla tässä kesken, että me ollaan samaa hommaa tekemässä ja nämä ajoittuuskin menee sillä tavalla, että me kaikki kerittäisiin kaikki kyydit ajamaan yksin. Kuka se oli se nyt jätkäsi? Ei hän sano. Miepä ainakin vähän merkillisenä tuommoista käyttäytymistä, että me ei ainakaan olla mustamaalattu kenenkään autoja eikä kenenkään kuskeja. Niin minkä takia sitten hän orkestroi tuommoisen tempun tuossa ja karkottaa kaikki asiakkaat kaikilta, koska siinä ei saanut edes Itä-Suomen autosta kyytiä, kun he pelästyvät sitä koko tilannetta. Mitä se sanoo? Ne sanoi, että mikä kärhämä tässä on ja lähtivät paniikissa pois. Että lähetään pois. Ne meni ihan paniikkinen naiset siinä. Niin eihän tuo nyt ole ihan järkevää käytöstä, että kuljettaja tekee tuommoiselle asiakkaalle paniikkikohtauksen. Että ovat kuitenkin pienikokoisia naisia siinä ja hämmentyneitä koko tilanteesta, että kun muutenkin ollaan tapetilla alana, että taksi ei voi luottaa ja näin poispäin. Koko ajan kuuluu jotain negatiivista, niin sitten se leviää tänne Joensuuhun vielä, kun yksi valopää saapi ideaksi, että ruvetaan tämmöistä touhua levittämään taksitolopalla. Siitä se rumpa noussuu nyt perkele. Niin, vaan ei kuulu mulle asiaa, en ollut tiennyt. Jonkinnäköinen niin selkäranka kannattaa pitää sullekin tuossa touhussa. Että minä ainakin puolustan kyllä niin kuin kaikkia. Ihan sama jos sinua joku väärin kohtelee, niin minä kyllä nostan siitäkin äläkän. Että sen verran pitää niin kuin selkärankaa olla meillä kaikilla tässä touhussa. Että pidetään homma niin kuin rehellisenä. Eikä aiheuteta toisille pääpaipaa. Mitä se oli? En tiedä. Myrsky. Niin. Mutta oli vaikea.